sähkö- ja automaatiotekniikkaa. Oh, joo, no aina tytöt. V-luokalla. Ei alkoholi yhdistää kaikki opiskelijoita. Ollaan me aika samanlaisia. Just me puhuttiin siellä risteilyllä, että niin me ollaan kaikki aika niin samanlaisia. Ja, niin. Et tosi hyvä sattuma, että otettiin kaikki samalle luokalle. Ja, niin. En mä tiedä, meillä on vain näin törkeä hauskaa yhdessä. Niin. Ja levotonta. Niin. Niin, mutta sekin. Tähän joku Tamkin mainospuhe loppuun. Ei. Ei. Ei.